ovat tervetulleita. Jatkakaamme ruuasta. Ehkäpä Round one, fight! Tässä yläpuolellani. Sen leveät, terävät lehdet. Huomatkaa, miten piikkihännät riipivät, kun taas muut käyttävät kranioimpaktusmetodia, jonka jo mainitsin. Piikkihännät ovat vaeltajia. He tulevat suureen laaksoon silloin tällöin matkoillaan etsimään ruokaa. Onneksi täällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Jatkakaamme ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät onttusarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on tämä tässä yläpuolellani. Sen leveät, terävät lehdet. Huomatkaa, miten piikkihännät riipivät, kun taas muut käyttävät kranioimpaktusmetodia, jonka jo mainitsin. Piikkihännät ovat vaeltajia. He tulevat suureen laaksoon silloin tällöin matkoillaan etsimään ruokaa. Onneksi täällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Jatkakaamme ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät onttosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on tämä tässä yläpuolellani. Sen leveät, terävät lehdet. Huomatkaa, miten piikkihännät riipivät, kun taas muut käyttävät kranioimpaktusmetodia, jonka jo mainitsin. Piikkihännät ovat vaeltajia. He tulevat suureen laaksoon silloin tällöin matkoillaan etsimään ruokaa. Onneksi täällä riittää syötävää ja vieraat ovat tervetulleita. Jatkakaamme ruuasta. Ehkäpä mielenkiintoisinta tekniikkaa käyttävät onttosarvet. He mylvivät niin hirvittävän kovalla äänellä, että puutähdet putoavat puista. Toisaalta kaikki puut eivät luovuta lehtiä niin helposti. Kaikkein hankalin tapaus on tämä tässä yläpuolella.